Teille, jotka ette vielä tunne minua, moi, mä olen Petri, kuvanveistäjä, ja mä olen mun kaverin Sonjan kanssa luonut uudenlaisen pelikonseptin, ja sen nimi on Ouroboros, kirjoittamaton. Kyseessä on pelillistetty muovailuvaha veistos, jossa yhdistyy pakopelin mekaniikka perinteiseen kuvanveistoon. Tätä peliä pelataan ratkaisemalla veistoksen arvoitus avaamalla sarja pieniä arkkuja, joista löytyy osa tarinaa, apuväline ja pulma. Kun kaikki arkut on avattu, peli on pelattu onnistuneesti läpi. Tarina tähän peliin on syntynyt muiden pelaajien kertomista kokemuksista, ja niistä myös rakentuu Ouroboros päätarina. Mä kysyin pelin pelanneilta 3 kysymystä. Millainen pelikokemus tää oli? Miten toimii veistoksen ja pakopelin yhdistelmä? Ja suosittelisitko kavereille? Ja näin he vastasivat. Minkälainen kokemus oli Ouroboros kirjoittamaton? Mä kyllä tykkäsin tästä. Tää haastetta oli... Hyvä. Mun mielestä oikein hyvä kokemus. Innovatiivinen. Mun mielestä oli kyllä tosi kiva. Siisti. Joo. Se on tosi erilainen kuin mitä mä oon ennen pelannut ja haastava, mutta sillänsä se on myös tosi kiinnostava. Tosi mielenkiintoinen ja mielikuvitusta kutkuttava. Tämä oli äärettömän kiinnostava. Oli tosi mielenkiintoinen. Meillä oli tässä lapset mukana kanssa niin ja pystyttiin ratkaisemaan, niin oli tosi mielenkiintoinen. Mitä pidät tästä ideasta, että veistos ja pakopeli? Pidän, joo. Mietin vaan, että olisinpa itsekin keksinyt tämän tai saanut aikaiseksi toteuttaa. Tämä kyllä toimii tosi hyvin. Paremmin kuin osasin odottaa, niin toimi. Joo, samaa mieltä. Niin ja sitten vähän olla muutama niitä korttilauta-versioita. Et siihen verrattuna tämä toimi niin mun mielestä paljon paremmin. Jotenkin toimi kyllä ihan superhyvin. Ihan supersiistiä. Mun mielestä se toimii tosi hyvin. Hyvin. Tosi odottamaton kombo, mutta siis tosi toimiva mun mielestä. En ole aikaisemmin vastaavaa kokeillut, niin oli tosi mielenkiintoista yhdistää tuota tarinaa ja veistosta ja sitten kulmia, mitä tuolta tuli. Sitten suosittelisitko kavereille tätä? Kyllä suosittelisin. Suosittelisin. Joo, kyllä mä voisin suositella. Ehdottomasti. Kyllä. Joo, todellakin. Saatan suositella jopa silleen, että tullaan yhdessä pelaamaan joku päivä. Ehdottomasti voi suositella kavereille. No, ehdottomasti kannattaisi tulla kokeilemaan. Jos sä haluat kokeilla tätä peliä, laita DM mulle. Nähdään pelialueella.